Moikka! Tänään tehdään hedelmäistä broileritaskua. Perinteinen broilervirhe kääritään, taitetaan ja täytetään. Tulee hieno ruoka. Pieni nokare voita tai öljyä tuonne kattilan pohjalle. Laitetaan sipulit sinne. Timjamia. Balsamiviinietikkaa. Tästä tulee sellainen makea, kiva maku, kun se täällä kypsyy makean sipulin kanssa. Mutta samalla myöskin se happo tekee sitten sen raikkaan. Sitten pikkasen suolaa. Tämä on muutenkin hyvä ruoka, jos vaikka vähän nuhaa, niin tästä kyllä aukeen enää kivasti, kun tulee tämä hyvä etikan tuoksu täältä. Noin. Sitten lisätään vielä omenamehu. Noin. Ja tämän jälkeen sitten kansi päälle ja annetaan 10 minuuttia täällä hautua, niin sipulista tulee pehmeä. Se liemi on aika semmoinen siirappinen kiva. Sitten lähdetään taskujen täyttöön, eli otetaan pippurista tämmöistä kevyttuorejuustoa, laitetaan tänne broilerfileen väliin. Tuommoinen ruokalusikka tuohon paksumpaan päähän. Ja sen jälkeen sitten käännetään tämä lieve tähän taitokseksi, niin saadaan tuo juusto hyvin jäämään tuonne väliin. Jos vähän haluaa tehostaa vielä tätä kiinni pysymistä, niin voi laittaa ihan vähän vehnäjauhoja tuohon reunaan, niin se liivautuu vielä paremmin. Mutta toimii oikein hyvin näinkin. Sitten mulla on täällä pannussa ihan pieni määrä voita. Me saadaan paljon kauniimpi paistoväri tähän broileriin kuin öljyllä. Ja kun broilerissa ei rasvaa ole, niin silloin pieni määrä voita on ihan perusteltu. Noin, nyt alkaa kaunis väri olla täällä taustapuolella, niin käännetään nämä pihvit. Ja kannattaa kääntää niin, että pitää kiinni tästä saumapaikasta. Silloin se pysyy parhaiten sitten kasassa tämä meidän tasku. Kääntämisen jälkeen vielä toinen puoli ruskistetaan ja sitten lähdetään siirtämään nämä broileritaskut uunivuokaan. Noin, sipulit ovat pehmenneet. Hyvin laitetaan ne tänne meidän vuon pohjalle. Ja sitten tämän jälkeen siirretään nämä broileritaskut tähän uunivuokaan. Ja laitetaan niin, että tämä taitto reuna tulee alas, jotta se varmasti sitten kypsyy. Ja tämän jälkeen koko komeus uuniin, 200 astetta ja 15 minuuttia. Sitten lisätään mandariinilohkot. Vähän persikkaa. Ja tämän jälkeen reilusti sitten tätä persiljaa tähän pintaan. Tässä ruuassa nyt ei ole kermaa käytetty ollenkaan, meillä on se mehukas hyvä juusto siellä välissä. Ja sitten se liemi, mikä haudutettiin sipulien kanssa, eli pasta lisäkkeeksi sopii todella hyvin. Noin, loistava broileruoka on valmiina. Me nähdään jälleen huomenna keskiviikkona. Siihen saakka, moikka!